Oikeestikö se ois ollut oikein? Minkä sä olisit valinnut? Mä oon ottanut juttu. Otan. Ei se tekee tiiä. Siis kannattaa tupakkaa. Ups. Hei, nyt on se toinen. Pitäisikö tulla seuraava? Joo. Ota jälleen. 30. Mitä? Yes. Joo. Oi. 35. Ihan hyvin. Ihan kiva. Tänään. No niin ollaan. Pari kertaa viikkoa. Kolmonen, kakkonen ja vitonen. No niin, sieltä. Mä sanoin, että tulee kuutenen ihan yhtä. Tuolla nyt. Kyllä tässä videolla sitten kuulee. Olisiko nyt semmonen 30 asti joko tasattu? Joo. Rahat takas. Taas 30. Joo. Rahat takas. Ja. Nyt ei oikeesti pelata. Kato. Jos olisi vielä yksi tullut, niin... Olis ollut Hei, mennä nyt. Nyt mennä. Mennä 2 linjaa pois. Joo, mennä. Ei ku... Mennä. Nyt kato. Nyt iskee selossa. Mennä äkkiä. Taas. Otin 2 kertaa 6. 12. Kato, voi vielä tätä. Kato. 2, 4, 6. Kato, ei kuvat on lopputaan. Ei sinä oikein näe. Hei nyt kato. Olis pitänyt tulla videosta. Ei sitä näe oikein. Kato hei nyt. Hei no kiva. Hei. Läpi. Joo. Toi. Ei. Oi. Anna mun vuoro taas. Ja kerran. Vitsi meillä on rahaa. Vitsi, rahaa. 4,30. Anna. Joo. Vitsi, 30. Mitä vittu? Yksi 50 pistettä. Vai? Oi sä. Joo. Voin vielä kerää kuvan. Niin. Mitä 18? Onko niin paljon? No paini 100. Otetaan nyt tulla. Mennään 5. Onko 15? Vai 14 molemmissa 7? Ei kun otat 15. Otetaanko nyt teet? Otan nyt vaan. Kyllä sä pelataan vielä. Eikö vielä kerran antais? Mummo. Täntä. No. Eikä nyt vielä kerran. Anna mä kilismä. Niin mut sit täytyis pelaa 5. Sun pieni. Suuri. Mut 8 euroa. Hei nyt. Huono vähän tehnyt. Ei viitti sinänsä. Niin. Hei kuvatsi tuota. Ei näin. Olisit kuvannut tuota kun se pyörii. 19. Ei. Läpi oikeesti. Kuva vasta.
Taas. Hei mä keksin. Enää, kuvaava. Mitä 20 tupakottiin? Ei voi tuntea 20. Niin on silleen. Kun pelaa vielä 2 euroa, meneekö siihen? Yhden pääs 10. Ei. Panempiko peliin? Ei. No, mä otan ulos. Kuvat. Lopeta ja aloita ulos. Pane vähän nopeasti. Joo. Mennäänkö johonkin muuhun? Jääkö rahaa? Nyt tää varmaan antaa. Tosta ei vaan kusee. 5 euroa tähän. Mitä 5 euroa tuli myös tähän? Noniin. 10 jo, 1 vielä. Yes. Älä tuppaa. Voi ihan varmaan se ollut väärin. Ammukin vielä 10. Niin ei järjestää ollenkaan. Meillä on verran. Niin, mutta ei niin paljon ärsytä. Kyllä se ärsyttää tietysti niin. Säätellä. Tupaa nyt oikeesti. No niin. Ois tehnyt jatkaa. Haluut se kuvaa? Joo, voi se ihan just. No niin. No tupaa vielä tästä vaan. Riittäisikö vielä? Mun pitää ottaa. Ei. Mä olisin tuplunut. Mä tupaan sekunniaksi sieltä. Ei nyt. Joo. Tässä on vähän klippejä. Otti di mare. Kevä. Tässä on vissiin tähtämässä. Oi, vuosi meni. Mä sattunut toisin. Hei. Mä se toisin. Ei se mitään. Mut paksu Euroopan, se on semmoinen. Jes. Pakko tulla. Kuvan sota. Pons. Jes. Hei, kato, kuvat. Oi helppo. Ei helppo. Toinen euro vai? Saanko voittaa tässä pakosti jotain? Joo. Hei, mä voitan kaikki nyt. Kato. Ai, mä voitin siellä 10. Joo. Joo. 16. Mennään 1 vielä. Hei, mä keksin. Hei, venä 1 vielä. Mä otan sit ulos. Joo. Tää olis kova. Niin joo. Mä tiedän, että se on noin hyvä. Mä niin kuvat se kilin. Pakko kuvaa tää. Mä näin ne postelut ton. Lopetetaan. Hei, kuva. 6 euroa. Meidän se olis kutsu. Mä pelaan vielä tän jälkeen yhden. Nyt jos tuli, venä. Kyllä tässä on tuppa. Ei se mitään. No niin, Emma. 15 euroa. Yes. Paljon. Bordelle.
Paljon yli. Ei olekaan. Mut vähintään 3. Yes. Mitä me ollaan? Kannamata ulos. Kuva. Onko tää kuule? Tällä kertaa ulos se ois kussu oikeesti. Niin ois. Ois voittanut kokonaan. No niin, kato. Kato. Ei. Ei. Tänään